PowerPointissa diojen alapuolella näkyy aina tämä lisää muistiinpanoja napsauttamalla tätä palkki. Sinne voidaan tosiaan kirjoittaa muistiinpanoja. Kun pitää esitystä, niin voi vaikka itselleen tueksi kirjoitella sinne, että muistat tämän ja tämän dian kohdalla sanoa tämä ja tuo asia. Ja toimivat ihan niin kuin tässä neuvotaan. Lisää muistiinpanoja napsauttamalla tätä, klikataan ja sen jälkeen voidaan muistiinpanot kirjoittaa. Sitten kun lähdetään tulostamaan, niin sieltä voidaan sitten valita muistiinpanot tulostettavaksi sillä tavalla kuin hetken päässä tässä katsotaan. Eli siirrytään seuraavaksi katsomaan tulostusta vähän yleisemminkin. Tiedostovalikosta löytyy tulostaminen kohdasta tulosta. Ja täältä ihan normaaliin tapaan valitaan tietysti haluttu tulostin. Kannattaa huomata, että nyt kun olen valinnut mustavalkotulostimen, niin tämä muutti automaattisesti tämän mustavalkoiseksi tähän esikatseluruutuun viereen. Mutta jos valitsen täältä väritulostimen, niin sitten myös tuo esikatselun pitäisi siitä muuttua. Voidaan valita, että tulostetaanko kaikki diat vai jotkut tietyt diat, eli tietyt sivut vain. Ja sitten yksi PowerPointin tulostamisen tärkeistä kohdista on tämä, että mitä tulostetaan. Eli koko sivun diat tarkoittavat sitä, että yksi dia tulostuu yhdelle sivulle. Muistiinpanosivut on tämä, eli silloin tulostetaan muistiinpanot, mistä oli äsken puhetta, ja ne tulostuvat nimenomaan näin kuin tässä näkyy, että sieltä tulee pieni kuva diasta, ylälaitaan sivua ja sitten sen alle ne muistiinpanot, joita siihen on kirjoiteltu. Sitten voidaan tulostaa tiivistelmiä, eli useampi dia yhdelle sivulle, esimerkiksi 3, 4, 6 diaa yhdelle sivulle. Voidaan vaikkapa jakaa sitten yleisölle tällaiset tiivistelmät, joihin ne voivat sitten vaikka lisäillä omia muistiinpanojaan. Toki kannattaa tarkistaa, että kun tulostaa, että näkyy sitten ne kaikki asia, mikä pitääkin nähdä, että esimerkiksi teksti ei mene liian pieneksi. Valitsen tähän nyt vaikka 3 diaa tulostettavaksi, eli silloin muistiinpanoviivat tulostuvat tuohon viereen. Voidaan valita, että miten tulostetaan yksipuolisena vai kaksipuolisena, riippuu toki tietenkin tulostimesta. Ja väri voidaan valita, eli tosiaan jos on väritulosti, niin voidaan valita, että tulostetaan väreinä. Harmaa sävy tarkoittaa sitä, että esimerkiksi valokuvat muuttuvat mustavalkokuviksi, eli myös harmaan sävyt ovat käytössä. Täysin mustavalkoinen, niin silloin kuvatkin ovat mustavalkoisia. Harmaa sävyssä tosiaan harmaan sävyt mukana, niin kuin nimi sanoo. Ja värissä tietenkin värit. Tulosta painikkeesta totta kai tulostus lähtee sitten kohti tulostinta.